Moikka! Mä kuvaan tänään järkkärillä vähän maideita, koska me ollaan lähes käymään mun kaverin Lauran kanssa Kiasmassa. Ja sitten tuolla Helsingissä on se ihme Lux valoshow, niin mä ajattelin, että tää saa paljon paremmin matskua sieltä. Joten joo, mulla on erittäin lämmin tämmönen neule päällä ja mulla on leggings täällä mun farkkujen alla. Ja mä laitan mun talvisaappaat ja tietenkin talvitakin ja toivotaan, että mä pärjään, koska tuolla on aika kylmä. Edustajien puolesta halutaan kiittää, että olette olleet mukavasti. Tää romahti katto. Mutta tässä on niin korkea. Tää on tämmönen jättikokoinen villapipo. Tuolla on 60 päätä sisällä. Nyt Laurankin pää on siellä. No niin, Laura. Ideoita, mihin mennään syömään? Ei ole. Ei ole. Meillä ei ole mitään hajua, mihin mennään syömään. Me ollaan liian samanlaisia, mitä vaan käy. Sitten ei keksi mitään. Me ollaan kyllä nyt ihan niinku out of focus. Tää on aina yksi ongelma. Ja sä vaan pelaat Pokemon Go. Mä vihaan pyöräovia. Ruokaa. Noin jakaa jotain. Miksejä? Thank you.
Näin me ollaan kyllä ansaittu tuolla ulkona olemisen jälkeen. Mä oon niin poikki. Mä kans. Mun bussi on niinku täällä, mutta ovet on kiinni. Tosi kiva. No niin, nyt on sellainen kulttuuripäivä koettu. Mä tulin tänne mun vanhaan huoneeseen kuvaamaan. Kattokaa, kun mulla oli pinkki seinä joskus. Ja tuossa ovessakin on hirveästi kuvia lähinnä mun Amerikan matkasta ja tai no vaihtovuodesta ja Havaijin matkasta. Ja joo. Oli tosi mukavaa. Kiesmaa oli tosi kiva. Lux oli erittäin kylmä. Mä menisin jäätyä, kun mulla ei ollut mitään hajoja, missä mun toppahausut on, niin mä menin vaan leggingseillä ja farkuilla. Mutta joo, toivottavasti nautit tästä videosta. Tosta voi tilata mun kanavan. Tossa on mun edellinen video ja sitten täällä on jotkut random videot. Mitähän niissä on? En vielä tiedä. Mutta eipä mulla muuta. Moikka!